Thank you.
painu vittuu, saatana. Forse me ho messo persi per tutta la vita. Ei testo, ma la poika sieca mun ei. En mä tiedä mitä mä sanon. Mä en pysty enää sanoa mitään. Niin. Tää on niin vaikeeta tää vitu elämä, ja ainakin auton katsastaminen on niin vaikeeta. Haista paskaa!